toiminta. Winxit, kerrataan suunnitelma. Tässä on kohde. Olio näyttää Sofilta, mutta ei ole hän. Pidetään varamme kaiken aikaa. Hän voi olla vaarallinen. Nyt toimeen. Olkaa varuillanne. Mennään pareittain. Kolme, kaksi, yksi. Nyt on muotiviikon tärkein ilta. Sophie Kopio on varmasti täällä. Mahtavaa päästä kuokkimaan! Bloom! Katsopa tuota! Vai niin? Turhan prameaa. Tuonne! He näyttelevät tragediassa! Romanttisessa menestysleffassa! Kauheasti julkkiksia. Jos Ace tietäisi, että olemme täällä ilman kameroita, hän räjähtäisi. Tuolla hän on. Vartiointi on huippuluokkaa. Sophie oli jo nähty kattokruunun alla. Okei, hajaannutaan ja tarkkaillaan. Pidä hauskaa ja rentoa. Joko? Stella, kohde lähestyy sinua. Stella, näetkö häntä? Stella! Spella McCarter! Olen suuri faniisi! Saisinko nimmarin? Ei kosketa julkiksia. Hukkasin hänet. En näe häntä enää missään. Tarvitaan toinen kuvakulma. Hän ohittaa juuri kaviaaripöydän. Suuntaa kohti sushibaaria. Minä tukin tämän reitin. Löysin hänet. Onko valmista huomisen showhun? Otetaan suoraa lähetystä Pariisin muotiviikoilta. Tervetuloa juhlistamaan kanssamme Pariisin muotiviikon alkua! Oletteko kuokkimassa maailman hienoimmissa muotiväen juhlissa? Ei, se kuului TV:stä. Huomenna nähdään! Tuolla on Sophie! On päästävä näytöksen läpi. Nyt keksin. Bloom, hän tulee siihen suuntaan. Näen hänet. Rappusissa. Mitä hän oikein aikoo? Et voi estää minua sieppaamasta kykyä.